Jare. Ville. Coachi. Galis. Coachi main. Pikiti viimeinen. Meitsillä oli joku kolikko. 10 senttiä. Rap money. Luilla. Paljailla puilla. Aikaa. Kesää. Mulla on hirveä pino ristikoit himas. Mä täytän niitä nykyään joka päivä. Lätkäkortit. Siirtynyt futiskortteihin. Roberto Baggio, 94. Never Flav. Forget. Meidän musavideot. Olipas helvetin mukavia äijä. Pesto pasta. Siis mamas nuudelit ja tonnikala päälle. Ihan basic, nopee. Femma minuutis valmis. Tervetuloa. Puheli käteen ja pizzaan tilaukseen. Kenki. Lenkkareit kyllä joo. No ei ehkä ihan pokauslaini, mutta tämmönen heitto, että hyvää jatkoa, jos oma ei riitä. Pari kuukautta sitten sunnuntai mä päätin lähteä vetää pipoja, et ja mä vedin silleen losista eli oikealle punaisiin päin ja femmat olikin takana ja tuli aika rapsakka sakko. Reino Nordini Karamia. Iben Edgy. Me ollaan ihan fanboyt, Ibe tuu meidän levylle. Kyllä välillä on tullut palattua tuonne Ysärille ja kuunneltua vähän jotain Captain Jackia. Silleen, että sä oot vähän salaa rouvakaan fiilannut, tiedätkö jotain Robinin stygeä aikoinaan. Ja sit sä oot vähän ollut silleen, no okei, okay, ei jauhita tästä niin kuin eteenpäin. Yksi sellainen paha oli se, kun viime yön tuli biisi, niin mä siikasin sit Spotify-appista koko ajan, että paljon meidän biisi striimaa. Se oli aika riivaavaa. Mä pystyin pysyä siitä jollain tavalla irti. Eilen. Mä laitoin sulle kumminkin koko ajan niin, viestiä. Niin, sieltä viestiä, että nyt rullaan siinä. Kiitos Tomi, puita uuniin. Perttu Mäkelälle alkoi Perttu rassaa tuossa, kun Turusta tultiin himaan. Niin. En nyt suuttunut, mutta siinä käytiin kiivat keskustelut. Perttu ei muuttanut pitää suutansa kiinni. Ikuinen vappu. Et kannattaa mennä aina sinne suuntaan, mikä vähän pelottaa. En ole pitkään aikaa pyytänyt, mutta muistatko, kun oli niitä keikkareissuja, kun me ollaan ajettu niin kiireelle toiselle keikalle, että mulla on ollut pää vaan niin kuin autosta ulos ja mä oon laatanut koko reissu ja sitten me ollaan päästy mestoille ja sitten mä itse asiassa laattasin sinne lavallekin. Kyllä. Viskikola. Hiiva. Kerava cappuccino. Korona.